Oikein lämpimästi tervetuloa Pori helluntai-seurakunnan Jumalan palvelukseen. Mukava nähdä teitä kaikkia täällä ja tervetuloa myöskin sinulle, joka seuraa tätä lähetystä striiminä jostain päin maailmaa. Minun nimeni on Tommi Tönroos, olen tässä seurakunnassa seurakuntapastorina ja äsken saimme kuulla oman temppelikuoromme laulua ja he johtivat meitä lauluun, niin kuin he tekevät ihan kohta myöskin uudestaan. Tänä viikonloppuna meillä on täällä seurakunnassa ollut semmoinen, mitä minä olen alkanut kutsua lapsi- ja nuorisotyön superviikonlopuksi. Eli perjantaina meillä oli ensimmäistä kertaa, siis vuoteen, meidän Mix-ilta. Ja täällä laskeskelin ja katsoin noita lukuja, että vaikka emme ihan historiallisia kävijäennätyksiä lyöneetkään tänä viikonloppuna, niin kuitenkin hieman alle 100 lasta oli tänne uskaltautunut ja heidän vanhempansa sitten siihen päälle vielä. Ja mietin, että se on kyllä vuoden tauon jälkeen, niin se on hieno luku ja hieno tilanne. Omassa kotona, kun mainitsin tuosta, että Mix-ilta on tulossa nyt pitkän tauon jälkeen, ja mietin siinä, että tuleekohan sinne, uskaltaako väkeä lähteä. Ja sitten kun näin meidän lasten niin kuin innon siitä, kun he kuuli, että Mix-ilta on tulossa, ja se, että sinne on päästävä, niin mä tajusin, että kyllä sinne tulee väkeä. Jos tälleen lapset reagoi siihen, niin kyllä ne väkisin reagoi jossain muuallakin näin. Sen lisäksi, että perjantaina istuin tuolla salin perällä ja katsoin tätä joukkoa, kun tässä oli se ohjelma käynnissä ja mielessäni siunasin niitä lapsia ja niitä aikuisia, niin kuin yleensä aina teen, että kiitos Jeesus jokaisesta näistä lapsesta ja heidän vanhemmistaan. Kiitos siitä, että sä oot antanut henkesi heidän puolestaan ja sulla on hyvät ajatukset heitä jokaista kohtaan, niin mietin taas sitä merkitystä lapsi- ja nuorisotyölle. Siis sillä, että saadaan jo pienestä asti valaa ihmisen sieluun ja tietoisuuteen sitä ymmärrystä, että sinä olet korvaamattoman arvokas ja tärkeä. Se on niin kuin niin iso asia, että sitä on varmaan vaikea ihmisen oikein ihan ymmärtääkään, mitä kaikkea se voi merkitä. Ja miten ratkaisevassa roolissa jokainen meistä aikuisistakin voidaan olla, kun me sanotaan se yhdellekin lapselle, joka ei välttämättä ole sitä keltään muulta kuullut. Niin siellä mietin semmoista. No sitten lauantaina eilen meillä oli ilo aloittaa sitten tämän meidän viikonloppumme toinen osa, eli saimme hyvä sanoman koulupalveluilta Henna Oravan meille puhumaan tänne, ja hän puhuu myöskin tuossa hetken päästä tällä lavalla meille tänään. Meillä oli kello 15 semmoinen seminaari tuolla alakerrassa, missä Henna kertoi meille aika karuakin faktaa siitä, minkälaisia tuntemuksia lapset ja nuoret kokevat tänä päivänä ja mitä he kohtaavat koulumaailmassa. Niistä varmasti kuulemme kohta myöskin lisää. Vaan ymmärtääksemme, että meillä on nyt jos koskaan tilaisuus julistaa evankeliumia, joka on vastaus niin moneen kysymykseen ihmisen elämässä jo lapsesta saakka. Kristillinen ihmiskäsitys, me olemme arvokkaita, se kaikki lähtee Jumalan luomistyöstä ja se on meidän messagemme ja sanomamme ytimessä. Henna oli myöskin Life-illassa puhumassa sit nuorille itsetunnon rakentumisesta ja odotan innolla, että mitä kohta kuulemmekaan sitten häneltä. Ennen kuin päästän Hennan tähän puhumaan, niin kuitenkin kuulemme vielä temppelikuoroa uudemman kerran. Ja ennen kuin kuulemme temppelikuoroa, niin pyytäisin, jos voit ja jaksat ja kykenet, niin nousisitko seisomaan yhdessä kanssani ja pyydetään taivaan isän siunausta tähän tilaisuuteen. Rakas Jeesus, me kiitetään siitä etuoikeudesta, että me saadaan vapaina miehinä, vapaina naisina, kenenkään estämättä kokoontua täällä Porissa omassa kirkossamme ja julistaa, että Jeesus Kristus on meidän Herramme. Kiitos siitä, Herra, että sinä olet antanut meille iankaikkisen elämän sanat niin puhuttavaksi kuin kuultavaksi lapsesta aikuiseen, vauvasta vaariin ja jokaiselle ihmiselle. Herra, kiitos siitä, että saamme tämänkin seurakunnan vielä 90
10 vuoden jälkeen tässäkin seurakunnassa tehdä tuota ja nähdä, kuinka sinä kosketat, Pyhä Henki, uusia ihmisiä ensimmäistä kertaa ja myöskin meitä monta kertaa uudestaan ja uudestaan. Opetat meitä elämään tätä elämää niin kuin sinä olet tarkoittanut. Armossasi kasvain joka päivä ja uusille ihmisille sinun rakkaudestasi kertoen. Siunaa, Herra, myöskin meidän seurakuntamme jokaista jäsentä, niitäkin, jotka eivät syystä tai toisesta ole päässeet tänne paikalle. Jos joku on kotona ja miettii jotain elämän suuria kysymyksiä tai kaipaa, että hänet huomattaisiin, niin Jeesus, anna meille näkökykyä, anna meille, herätä meissä ajatus, että hei, minäpä soitan, minäpä otan yhteyttä. Ja anna, Isä, meille niin paljon sitä lähimmäisen rakkautta, että meillä olisi mistä antaa jopa oman lähipiirimme ulkopuolellekin, koska sinulla riittää sitä kaikille. Siunaa Henna Oravaa, joka tulee myöskin vähän ajan päästä tähän puhumaan, ja anna meidän olla otollista maaperää sille, mitä hän meille julistaa. Jeesuksen nimessä, aamen. Nyt temppelikuoro, olkaa hyvä. Sen jälkeen Henna Orava. Oikein hyvää sunnuntai-aamupäivää teille kaikille. Mun nimeni tosissaan on Henna Orava, niin kuin täällä on jo kerrottu, ja mä ajattelin, että muutaman sanan kerron itsestäni. Voi olla, että olen aika monelle teistä vieras. Eli mulla on kaksi aikuista poikaa, jotka elävät jo omillaan, ja ihan tuossa maaliskuun alussa, jos kaikki menee hyvin, minusta tulee ensimmäisen kerran mummi. Ja sitten minulla on kotona siellä insinöörimies Jouni, ja tänne ajelin tuolta Espoosta. Ja mä oon sairaanhoitaja koulutukseltani, tehnyt sairaanhoitajan töitä ensin 15 vuotta, ja sitten kokenut, ja Jumala on kutsunut mua valtakuntansa työhön. Ja ollut sen jälkeen 6 vuotta tuolla Pohjanmaalla evankelistana, sen jälkeen sitten Valkeakosken helluntaiseurakunnan pastorina 4 vuotta. Ja sitten me koettiin lähetyskutsua mieheni kanssa, ja
Sen jälkeen ollaan oltu 2,5 vuotta tuolla Sri Lankalla tekemässä kehitysyhteistyötä ja lähetystyötä. Ja sieltä kun tultiin takaisin Suomeen, niin sen jälkeen olen ollut mukana tässä koulutyössä. Ja tällä hetkellä mä toimin Hyvä Sanoman valtakunnallisen koulutyön koordinaattorina 50% mun työajastani ja toisen 50% sitten Uudenmaan helluntaiseurakuntien koulutyön kehittäjänä ja koulupastorina. Ja mä oikeastaan puhun tänään vähän niin kuin koulupastorin näkökulmasta. Ja kun meillä on tässä viikonloppuna ollut aiheena lasten ja nuorten hyvinvointi. Ja joskus voi ajatella, että onko se enää hyvinvointiakaan, kun ollaan katsottu, miten meidän lapset ja nuoret voidaanko jo puhua jopa pahoinvoinnista. Niin mä ajattelin, että jatketaan tällä samalla teemalla vielä tässä tilaisuudessa. Ja oikeastaan mä haluaisin tänään herätellä teitä. Me katsotaan vähän, ihan pieni katsaus. Eilen me katsottiin melkein tunnin verran, miten meidän Suomen lapset ja nuoret voi, mutta tänään vaan ihan pikku riipasu siitä. Ja sitten mietitään, että mitä se minua liikuttaa. Mitä se minua liikuttaa, että mä kuulen, miten Suomen ja lapset ja nuoret voi tänä päivänä. Se on oikeastaan mun tämän saarnani aihe. Mutta luetaanpas Raamattua ensin. Ja ennen kuin luetaan Raamattua, mä oon pakko sanoa, että mä olen siis iloinut olla täällä teidän joukossanne. Mä oon ihaillut teidän seurakuntaa. Mä oon ihaillut sitä, miten tärkeänä te pidätte lapsia ja nuorisotyötä. Ja siinä mielessä tuntuu, että mun tämä muistutus ja puhe, ei tavallaan, onko se turhaa, mutta mä näen, että tämä työ on niin tärkeä, että Jumala haluaa vielä tässäkin tilaisuudessa jonkun sydämelle laskea tämän työmuodon. Ja mä olen ihaillut teidän nuoria. Eilen kun sain olla siellä Life-illassa mukana, niin teidän seurakunnassa on kyllä fiksuja nuoria. Oli ihana tutustua osaan heistä. Ja mä olen jotenkin nauttinut teidän seurakunnan ilmapiiristä, siitä vieraanvaraisuudesta ja siitä jotenkin siitä ihanasta ilmapiiristä, jonka mä oon täällä aistinut. Kiitos siitä, että on saanut vierailla teidän seurakunnassa. Mutta nyt sitten mun puheeni alustukseksi luetaan täältä Markuksen evankeliumista hyvin hyvin tuttu Raamatun kohta. Tämä on Markus 6 ja jakeesta 30 eteenpäin. Apostolit kokoontuivat Jeesuksen luo ja kertoivat hänelle kaiken, mitä olivat tehneet ja opettaneet. Silloin hän sanoi heille, tulkaa yksinäisyyteen, aution paikkaan ja levähtäkää vähän. Tulijoita ja menijöitä oli näet paljon, eivätkä he ehtineet edes syödä. Niin he lähtivät veneellä aution paikkaan yksinäisyyteen, mutta heidän lähtönsä huomattiin. Monet tunsivat heidät ja riensivät sinne jalan kaikista kaupungeista ja ehtivät perille ennen heitä. Astuessaan maihin Jeesus näki paljon kansaa. Hänen tuli ihmisiä sääli, sillä he olivat kuin lampaat ilman paimenta. Ja hän rupesi opettamaan heille monia asioita. Kun päivä oli jo pitkälle kulunut, opetuslapset tulivat hänen luokseen ja sanoivat, tämä paikka on autio ja on jo myöhä. Päästä heidät luotasi, että he menisivät ympärillä oleviin maataloihin ja kyliin ostamaan itselleen syötävää. Hän vastasi opetuslapsille, antakaa te heille syötävää. He sanoivat hänelle, pitäisikö meidän mennä ostamaan leipää 200 denaarilla antaaksemme heille syötävää? Mutta hän sanoi heille, montako leipää teillä on? Menkää katsomaan. Saatuaan sen selville he sanoivat, 5 ja 2 kalaa. Jeesus käski heidän järjestää kaikki ruokakunnittain vihantaan ruohikkoon. Väki asettui aterioimaan ryhmän viereen, toisiin 100, toisiin 50. Hän otti ne 5 leipää ja 2 kalaa, katsoi ylös taivaaseen ja siunasi ne. Sitten hän mursi leivät ja antoi ne opetuslapsilleen, jotta he jakaisivat ne kansalle. Samoin hän jakoi kaikille ne 2 kalaa. Kaikki söivät ja tulivat kylläisiksi. Sitten he keräsivät leivän tähteet 12 täyttä korillista ja myös tähteet kaloista. Näitä leipiä oli syömässä 5000 miestä. Eli hyvin tuttu Raamatun kohta siitä, miten Jeesus tekee ihmeä ja ruokkii 5000 miestä ja siihen vielä päälle lapset ja naiset. Kysyisin ensin, että kuinka moni teistä uskoo, että Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti ja voi tehdä samoja ihmeitä tänä päivänä? Aamen, sieltä nousee käsiä. Eli me uskotaan, että Jeesus voi tehdä tämmöisiä moninkertaistumis- ja ruokkimisihmeitä tänäänkin. Mäkin uskon siihen.
Jos katsotaan tätä Raamatun kohtaa, niin tämä lähtee liikkeelle siitä, että opetuslapset tulee Jeesuksen tyköön. Tuossa aikaisemmassa luvussa Jeesus on lähettänyt 12 opetuslasta kaksittain kyliin saarnaamaan evankeliumia ja ajamaan ulos riivaajia ja parantamaan sairaita. Ja nyt nämä opetuslapset tulee Jeesuksen tyköön ja ne innossaan kertoo, mitä he matkalla olivat kokeneet ja nähneet ja mitä he olivat opettaneet. Ja Jeesus näkee, että tämmöisen työn ja toiminnan jälkeen on hyvä aina välillä levätä. Ja Jeesus meitä muistuttaa aina välillä, että meidänkin pitää muistaa ottaa se lepohetki ja levähtää välillä. Ja voi olla, että sulle on tämä päivä semmoinen lepopäivä ja sä oot tullut tänne tavallaan levosta käsiin Jumalan kasvojen eteen ja haluat kuulla, mitä Jumala sulle tänään puhuu. Tuossa Raamatun kohdassa sanotaan, että tulijoita ja menijöitä oli niin paljon, ettei nämä opetuslapset ja Jeesus ehtineet edes syömään ja juomaan. Ja se tilanne oli sellainen, että Jeesus parhaaksi näki, että nyt viedään tämä työstä palannut joukko lepoon. Ja ne lähtevät sitten veneellä ja niillä on tarkoitus mennä autioon paikkaan yksinäisyyteen. Mutta tieto Jeesuksesta oli kiirinyt sinne ihmisten keskuuteen. He oli nähneet Jeesuksen ihmeet. Ne oli ehkä nähneet myös näiden opetuslasten tekemiä ihmeitä ja ne oli kuulleet Jeesuksen opetusta. Ja nämä ihmiset olivat janoisia Jeesuksen puoleen. Ne halusivat kuulla lisää. He halusivat nähdä lisää tältä suurelta opettajalta ja kuulla hänen eläviä sanojaan. Ja niinpä tämä kansa aavisti, että okei, Jeesus menee opetuslasten kanssa veneellä tuonne toiselle rannalle. Ja ne oli niin janoisia ja nälkäisiä nämä ihmiset, että ne kipitti sitten jalkaisin vielä nopeampaa kuin tämä Jeesus opetuslasten kanssa sinne vastarannalle. Ja sitten sanotaan, että kun astuessaan maihin Jeesus opetuslasten kanssa, niin hän näkeekin, että siellä odottaa tosi paljon kansaa. Heidän piti mennä lepäämään, mutta siellä on nälkäinen joukko, joka janoaa niitä sanoja, joita hän sanoi, janoaa niitä Jumalan tekoja, joita hän on tehnyt. Mitä Jeesus tekee tässä hetkessä? Ottaako hän uudelleen veneen alle ja ei kun muut airot ja soudetaan toiseen paikkaan, jos saadaan olla rauhassa? Ei, Jeesus ei tehnyt niin, vaan Jeesus katselee tuota kansanjoukkoa. Hän katselee sitä ja yhtäkkiä hän näkee jotakin. Ensinnäkin Raamattu sanoo, että hänen tuli sääli. Tuo sana sääli, mitä käytetään tässä kreikan kielessä, niin se on kreikan voimakkain sääliä kuvaava sana. Se on jotain semmoista, joka on niin väkevä ja syvällinen tunne, että se ottaa valtaansa koko ihmisen, sanoi sanakirja. Mä en itse kreikkaa osaa, mutta sanakirjaa osaa lukea. Siellä näin tätä sanaa selvitettiin. Valtava, voimakas tunne Jeesuksella, joka valtasi hänet kokonaan katsoessaan tuota ihmisjoukkoa. Olisi ollut aika levätä, mutta Jeesuksen tulee sääli noita ihmisiä. Ja hän sanoo siinä, että sillä he olivat kuin lampaat ilman paimenta. Eilen me vähän katseltiin ja mä haluaisin nyt vähän, että me tässäkin hetkessä ihan vähän vaan kurkistetaan yhtä kansanjoukkoa. Ja koska tämä on ollut tämmöinen viikonloppu, jossa ollaan puhuttu lapsista ja nuorista, mä haluaisin yhdessä teidän kanssanne pienen hetken katsella tämän päivän lasten ja nuorten tilaa. Ja muutama perustelu sille, miksi lapsi- ja nuorisotyö on niin äärettömän tärkeitä. Lapset ja nuoret muodostaa sen oman maailmankatsomuksen ja ihmiskäsityksen. He on just siinä iässä. Me tiedetään, että tämä yhteiskunta yhä vähemmän ja vähemmän tuo esille kristillistä maailmankatsomusta ja kristillisiä arvoja, kristillistä ihmiskäsitystä. Ja jos me halutaan, että tämän päivän nuoret ja lapset löytää kristillisen maailmankatsomuksen, kristillisen ihmiskäsityksen, niin kyllä se on meidän vastuulla mennä kertomaan se näille lapsille ja nuorille. Jopa koulumaailmassa, jossa mä työtä teen, niin huomaa, miten paljon sielläkin on vähennetty kaikkea kristillisyyttä. Jopa sitä tänä päivänä osittain pelätään. Mutta vielä meillä on koulutyössäkin ovet auki ja me halutaan mennä myös kouluihin viemään lasten ja nuorten ulottuville vaihtoehdoksi myös tämä kristillinen maailmankatsomus, kristillinen ihmiskäsitys. Eli ollaan kysymyksessä ja tämä kohderyhmä, mitä nyt katsellaan tänään, on juuri siinä herkässä iässä, joka sen oman maailmankatsomuksensa luo. Ja jos ei me olla kertomassa heille kristillisistä maailmankatsomuksesta, niin he ei sitä löydä. Toinen syy on se, että tutkimustulokset osoittavat, että lähes puolet seurakuntien jäsenistä tulee uskoon alle kaksikymppisinä.
Ja nekin, jotka tulee uskoon sen jälkeen, niin monella heistä on jonkunnäköinen kytkös sinne lapsuuden pyhäkoulun leiriin, nuorten iltaan. On jotakin saanut jo kylvyä siellä. Tämä osoittaa sen, että lapset ja nuoret on se peltopalsta, joka on kaikista hedelmällisin ja avoimin hengellisille asioille. Eikö silloin kannata viljellä just siihen maaperään, joka parhaiten tuottaa satoa? Ja hienoa, mä oon ollut niin tyytyväinen, miten mä oon kuullut monen kertaan tämän seurakunnan kohdalla, että tämä seurakunta haluaa panostaa tuohon peltotilkkuun. Tämä seurakunta on nähnyt tärkeäksi nämä lapset ja nuoret sen maaperän, joka on hedelmällisin ja avoin hengellisille asioille. Ihan pientä tämmöistä tilastotietoa halusin teille antaa, nimittäin kun tuo viimeksi saapui tuo seurakunta opas, missä on kaikkien seurakuntien tiedot, niin siellä kun oli koottu näitä tietoja, on pidetty tämmöistä tilastoa, ja mä sain käsiini tämmöisen tilaston. Ensinnäkin semmoinen huolestuttavin asia on se, että meidän helluntaiseurakuntien jäsenmäärä on nyt pienimmillään 25 vuoteen. Se on laskusuunnassa, se on laskenut. Ja nyt se on kaikista matalimmillaan, mitä se on 25 vuoden aikana ollut. Ja sitten mä sain tilaston, missä kerrottiin, että kuinka paljon on saarnaajia tai pastoreita, evankelistoja ja nuorisotyöntekijöitä. Sain semmoisen tilaston, missä oli kuinka paljon heitä on vuonna 2000 ollut, kuinka paljon heitä on ollut vuonna 2010 ja kuinka paljon heitä on ollut vuonna 2020. Ensinnäkin se ensimmäinen havainto, mitä mä huomasin, on, että viimeisen 10 vuoden aikana kaikkien näiden seurakuntien työntekijöiden määrä on laskenut. Kaikkien on laskenut. Pastoreiden määrä on laskenut 10 vuodessa 22%. Evankelistojen määrä on laskenut 22,5%. Mutta sitten se surullisin huomio, minkä tein. Lapsia ja nuorisotyöntekijöitä, niistä on tapahtunut 10 vuodessa vähennystä 60%. Aatelkaa, 60% tekee työtä siinä vähemmän siinä hedelmällisimmässä maaperässä. Onko kenties siinä syy se, että meidän seurakuntien jäsenmäärät laskee? Ja sen takia ihanaa, että te olette ymmärtänyt tämän, että kannattaa kylvää sinne lapsiin ja nuoriin. Se on se hedelmällisin maaperä. Kannattaa satsata sinne sitä työvoimaa ja väkeä. Tuossa toisessa Raamatun kohdassa, kun Jeesus katselee kansan joukkoa täällä Matteuksen evankeliumissa, sanotaan näin Matteuksen evankeliumi 9. luku ja jakeessa 36. Ja siitä eteenpäin. Kun hän näki kansanjoukot, hänen tuli sääli, sillä ihmiset olivat nääntyneitä ja hylättyjä, kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Silloin hän sanoi opetuslapsilleen, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herra, että hän lähettäisi työmiehiä satoa korjaamaan. Ja mä uskon, että tuo peltotilkku, tuo lasten ja nuorten kaistale on yhä edelleen hyvin hedelmällistä maaperää. Ja mä jotenkin näen, että sinne pitäisi rukoilla enemmän työmiehiä ja työnaisia satoa korjaamaan. Siellä olisi nyt tarvetta. Siellä todella on tarvetta. Nimittäin kolmas syy siihen, miksi kannattaa vähän satsata lapsia nuorisotyöhön, on se, mitä me tuolla eilen iltapäivällä katsottiin. Eli tämän päivän lapset ja nuoret voi aika huonosti uusimpien tutkimustulosten valossa. Eli juuri on valmistunut kouluterveyskysely, ja se antaa aika karua kieltä meille ja kertoo meille karua kieltä. Eilen katsottiin niitä prosentteja, mutta ihan muutamia välähdyksiä mä halusin jakaa teille. Nyt katsellaan Jeesuksen silmin, jos Jeesus olisi tullut sieltä ja istahtaisi ja katselisikin tämän maan lapsia ja nuoria, niin mitä hän kokisi tänä päivänä? Nimittäin tuossa kouluterveyskyselyssä ainakin tyttöjen vointi on huonontunut kahden viime vuoden aikana rajusti. Eli siellä 32-40% jo tytöistä kokee, että he voi huonosti. Pian lähestytään jo sitä puolta väliä niin, että jopa pian puolet, jos tämä suunta jatkuu, niin kohta jo puolet tytöistä voi huonosti tässä maassa. Ahdistuneisuus on lisääntynyt ihan huomattavan paljon viime vuosien aikana lasten ja nuorten keskuudessa ja erityisesti taas tyttöjen keskuudessa.
Joka kolmas tyttö tänä päivänä on ahdistunut, kokee jonkun näköistä ahdistuneisuutta. Ja ihan semmoisia ahdistuneisuusoireita, ettei vain yhden päivän ahdistusta, vaan siellä on paniikkihäiriökohtauksia, siellä on pakko-oireita, erilaisia ahdistuneisuusjuttuja, mitkä tarvii jo ihan hoitoa. Hälyttävä määrä tyttöjen voinnissa on tapahtunut ihan tässä viime vuosien aikana. Sitten tutkimustulokset osoittavat, että 15% kouluikäisistä on tänäkin päivänä itsemurha-ajatuksia. Ne voi niin huonosti, että ne ajattelee, että ne ei jaksa enää elää. Ne hautoaa itsemurhaa. Ja tämäkin on aika surullista luettavaa. Ja koulupastorina mun täytyy sanoa, että tämä on sitä arkipäivää, mitä me kohdataan tuolla kouluissa. Mun lempitunti on se, mitä mä pidin eilen tuolla nuorille. Eli oppitunti kristillisestä ihmisarvosta, joka on oikeastaan ihan sitä ydinevankeliumia. Käydään läpi se, että miksi me ollaan niin arvokkaita. Ja siellä käytiin läpi, että me ollaan arvokkaita, koska Jumala on meidät luonut ja meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Ja me ollaan ainutlaatuisia, uniikkeja kappaleita, ei ole ketään toista maailmassa kuin sinä. Kukaan ei voi korvata sua, sä oot uniikki, ainutlaatuinen yksilö ja sä oot arvokas. Me käytiin läpi sitä, että me ollaan Jumalan mestariteoksia, Jumalan valtavia luomusihmeitä. Me käytiin läpi sitä, että me ollaan valtavan rakkauden kohteita. Monet nuoret mullekin on sanonut, että kukaan ei meitä mua rakasta eikä välitä musta. Nimittäin tutkimustuloksetkin osoittaa tämän. 44% yläkoululaisista on sitä mieltä, että kukaan ei ole heistä kiinnostunut. Mutta tähän on saanut kertoa, että hei, se on suuri valhe, sä oot mielettömän rakkauden kohde. Jumala on rakastanut sua niin paljon, että antoi kalleimpansa sun edestä, koska hän rakasti sua vielä enemmän. Hän rakasti sua niin paljon, että oli valmis antamaan oman poikansa kuolla ristillä sun puolesta. Tai Jeesus, Jumalan poika, rakastaa sua niin paljon, että oli valmis antamaan henkensä sun puolesta Golgatan ristillä. Ja se, että miten valtava hinta meistä on maksettu, joka kuvaa sitä meidän arvoa. Ei edes maailman kullat ja hopeet riittänyt maksuksi meistä, kun Jumala osti meidät omakseen. Vaan siihen tarvittiin Jumalan pojan kallis veri. Ihan tämmöisiä evankeliumin perusasioita kuuluu tähän tuntiin. Ja kun mä oon kerännyt palautteita tämän tunnin jälkeen, sieltä tulee yllättävän paljon niitä palautteita, kun joku kirjoittaa, että niin, itsemurhaan mäkin on hautunut ja ihanaa, että tämä tunti antoi rohkaisua. Ja ehkä semmoinen koskettavin palaute, minkä kerran luin kotona, kun olin sitten sen oppitunnin jälkeen mennyt kotiin ja luin niitä palautetta. Yksi oppilas oli kirjoittanut sinne paperiin näin, että on jo kerran yrittänyt itsemurhaa. Ja olin jo päättänyt toisen päivän, jolloin sen todella toteutan. Mutta tämä tunti antoi uutta toivoa elää. Ehkä ylhäällä on sittenkin joku, joka minustakin välittää. Näen jo tunnelini päästä valoa. Tämä on se todellisuus, mitä me kohdataan siellä koulussa ja siellä on huutava pula siitä, että nämä nuoret saako kuulla, että he ovat arvokkaita, he ovat Jumalan kuvia ja heitä rakastetaan, heistä välitetään. Ja mun mielestä se on aika koskettavaa, että tosi moni kirjoittaa siihen palautepaperiin, että tosi tärkeä tunti, että minusta kaikkien pitäisi kuulla tämä. Ja ajatelkaa, mä oon tavallaan kertonut siellä ydinevankeliumin. Ja siellä uskomaton nuori kirjoittaa, että hei, tämä on niin tärkeä juttu, että hänestä kaikkien pitäisi kuulla tämä. Nuoret janoo kuulla tämän rakkauden evankeliumin. Eikö meidän pitäisi mennä se heille kertomaan? Mutta surullista tilastoa vielä sen verran, että joka viides nuori viiltelee tänä päivänä. Koska heillä on niin syvä ahdistus sydämessä, että se fyysinen kipu, he yrittää saada aikaa fyysistä kipua, joka peittäisi sen sydämen kivun, sen ahdistuksen, joka heillä on. Saat katsella hetken tätä kuvaa Suomen lapsista ja nuorista. Se on hälyttävää, mä oon ollut viidennellä luokalla pitää tuntia ja siellä poika viittaa ja sanoo, että tiedätkö sä, mun sydän on niin särkynyt, että mulla ei ole enää voimaa elää. Se särkee koulupastorin sydämen, kun sä joudut siihen tilanteeseen, kun sä katselet sitä näkyä. Ajattelet, että sä olet nyt Jeesuksen tilalla ja sä katselet tätä näkyä. Sä oot tullut tänne lepäämään ja ajattelet, että sä haluat siunauksia itsellesi tänä päivänä täällä. Mutta mä laitoinkin sut tähän tilanteeseen, että sä joudut katsomaan tätä näkyä, jonka Jumala haluaa sun silmien eteen nyt piirtää. Suomen lapsista ja Suomen nuorista. Kun Jeesus katsoi kansanjoukkoa, hänen tuli sääli. Mitä tämä tekee sun kohdalla? Miten sä reagoit siihen, mitä sä kuulit, mitä sä nyt sait äsken katsella? Jeesus oli tullut lepäämään, mutta hänen tuli sääli. Ja sitten sanotaan, että ja hän rupesi opettamaan heille monia asioita. Jeesus ajatteli,
että nuo on niin nälkäisiä, nuo on niin janoisia, nyt on pakko vaan jakaa heille sitä elämänleipää. No, sitten Raamattu jatkaa tätä kertomusta, että kun päivä oli pitkälle kulunut, niin opetuslapset tulee Jeesuksen tykö ja sanoo, että hei, että nyt nämä on ihan fyysisestikin tosi nälkäisiä tämä kansa, että nyt olisi viisaanta, että käske nyt nämä ihmiset lähteä koteihinsa ja kyliin, lähimpiin kyliin ostamaan ruokaa, että nehän nääntyy tänne. Opetuslapset ymmärsivät, että jaha, nyt on tosi kyseessä, ja he katselivat omia fyysisiä mahdollisuuksia ja ajattelivat, että jos Jeesus kauan opettaa näitä, niin me näännytään tänne ihan todelliseen nälkään. Vielä ennen kuin mennään eteenpäin, mä haluaisin lukea täältä valitusvirsistä erään kohdan, joka tavallaan kuvaa sitä mun reaktiota sille, kun mä olen tuolla kouluissa kiertänyt ja katsellut tätä lasten ja Suomen lasten ja nuorten tilaa. Mulla on käynyt jotenkin vähän samalla tavalla kuin Jeremialla täällä valitusvirsissä. Jeremia nimittäin kirjoittaa täällä toinen luku ja 19, että nouse, huuda ja valita yöllä, kun vartiohetket alkavat. Vuodata sydämesi kuin vesi Herran kasvojen eteen. Kohota kätesi hänen puoleensa, pienten lastesi elämän puolesta, jotka nääntyvät nälkään kaikkien katujen kulmissa. Mulle se on tehnyt sitä, että mä oon joutunut huutamaan ja rukoilemaan Jumalani edessä. Että Jumala, armahda noita lapsia ja nuoria. Auta heitä. Ja mä olen kohottanut kättäni Herran puoleen ja rukoillut näiden pienten lasten elämän puolesta, koska minäkin olen nähnyt sen tilanteen, että he ovat aivan kuin nääntymässä nälkään kaikkien katujen kulmissa. No mites opetuslapset reagoivat, kun he näkivät sen nälkäisen kansanjoukon? He sanoivat Jeesukselle, että ei, nyt käsketään kansa etsimään apua. Täällä voi olla joku, joka ajattelee, että mitä me voidaan tehdä tämmöiselle hädälle, mikä Suomen lapsilla ja nuorilla on. Lähetetään ne sinne psykologeille ja koulukuraattoreille ja terveydenhoitajille ja sosiaali-ihmisten tyköä. Lähetetään ne sinne. Vähän niin kuin opetuslapsetkin käski Jeesusta, että lähetetään ne nyt sinne kyliin nälkäisinä hakemaan sitä apua. Me voidaan ajatella näin. Ja toki meidän pitää lähettää heitä sinne ammatti-ihmisten tyköön. He sitä tosiaan tarvii, mutta he tarvii myös sitä rakastavaa sydäntä, joka kertoisi heille, että he ovat arvokkaita, he ovat kallisarvoisia. Mutta mitäs Jeesus sanoo näille opetuslapsille, kun ne tulee ehdottamaan tätä? Ehkä sä ehdotat tänään, että lähetetään ne sinne, ei me voida. Ei meillä ole resursseita, ihan mahdoton yhtälö, ei me voida niitä auttaa. Mutta Jeesus vastasikin opetuslapsille, että antakaa te heille syötävää. Tiedättekö, mä hyvin voimakkaasti koen, että Jeesus haluaa sanoa meille tänä päivänä nämä sanat, kun me katsotaan sitä lasten ja nuorten tilaa, miten ne on nääntymässä nälkään kaikkien katujen kulmilla. Antakaa te heille syötävää. Antakaa te heille syötävää. Miten opetuslapset reagoi? Hyvin inhimillisesti, niin kuin mekin ehkä tässä reagoidaan. Miten se on mahdollista? Miten ikinä se on mahdollista? Pitäisikö meidän mennä kyliin ja ostaa 200 denarilla ruokaa, että me voitaisiin saada sitä ruokittua? Yli puolen vuoden palkkaa. Haloo Jeesus, mitä sä oikein pyydät meiltä? Me voidaan sanoa ihan samalla tavalla, hei, meillä on resursseja. Me ollaan tehty, me tehdään jo niin paljon, me annetaan ja meillä on niin monta työmuotoa ja ei riitä väkiä, ei me pystytä eikä me voida. Meidän resurssit on jo käytössä. Tämä ei onnistu. Mutta Jeesus edelleen sanoo, antakaa te heille syötävää. Ja sitten Jeesus sanoo, mutta hei, menkää katsomaan mitä teillä on. Nimittäin Jeesus ei koskaan pyydä meiltä mitään semmoista, mitä meillä ei ole. Ei Jeesus laita meitä mahdottomaan eteen siinä mielessä. Hän kysyy, mitä sinulla on? Menkää hei katsomaan, että mitäs teillä sitten oikein olisi? Jeesus kysyy meiltä tänä päivänä, mitä meillä on? Onko meillä jotakin, millä me voitaisiin ruokkia noita nälkäisiä lapsia? Onko meillä taloudellisia varoja, voitaisiin uhrata siihen työhön? Onko meillä aikaa, että me voitaisiin mennä sinne miksi-iltaan tekemään jotakin? Jos emme nyt osata lasten kanssa olla, niin vaikka sinne keittiön puolelle tai valmistelemaan jotain askarteluja tai ihan mitä tahansa. Jeesus
käski opetuslapsia mennä katsomaan, mitä heillä on. Sitten sä voit katsoa itseesi. Onko sulla kaksi kättä? Onko sulla suu? Onko sulla jalat? Onko sulla sydän, joka rakastaa lapsia ja nuoria? Ei siihen paljon muuta tarvita. Mutta Jeesus käski opetuslapsia mennä katsomaan, mitä heillä on. Ja tiedättekö, sieltä löytyi vain ne 5 leipää ja 2 kalaa. Ja toinen evankeliumi kertoo, että ne oli sen pienen pojan eväät. Yhden pienen pojan eväät. Ei sieltä paljon niin kuin herunut siitä joukosta, mutta oli siellä jotakin. Siellä oli yhden pienen pojan eväät. Ehkä sellaiset eväät, jotka oli hänen äiti laittanut tälle pojalle siksi päiväksi, että tämä poika sillä pärjää. Mutta sitten tapahtuu jotakin. Jeesus pyytää, että voitteko te luovuttaa ne mulle? Voitteko te antaa ne eväät tähän? Ja ne luovutettiin Jeesukselle. Ne pienet eväät. Ja mun mielestä tässä on se ratkaiseva kohta. Ollaanko me valmiita ne pienetkin jutut antaa Jumalan käteen? Nimittäin Jumala voi tänäkin päivänä tehdä ihmeitä. Nimittäin kun nuo pienet eväät annetaan Jeesuksen käteen, ensin Jeesus murtaa ne leivät. Ollaanko me valmiita antaa ne meidän pienet eväät, että Jeesus saa murtaa ne, käyttää ne, taivuttaa ne omaan tahtoonsa. Ja sitten hän siunaa ne. Hän siunasi ne pienet eväät. Jeesus siunasi ne. Ja sitten Jeesus antoi takaisin ne opetuslapsille. Jeesus ei itse ruvennut jakamaan sitä leipää. Nimittäin tämän tehtävän Jeesus on antanut jo meille. Jeesus on tehnyt oman osuutensa Golgatan ristillä. Hän antoi meille lähetyskäskyn. Menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia. Ja mä puhun aina koulutyön puolesta, koska se on paikka, jossa me voidaan tavoittaa koko ikäluokka. Helposti seurakunnan toiminnassa me tavoitetaan ne, jotka on kiinnostuneita meidän seurakunnan toiminnasta tai on seurakunnan piirissä olevia lapsia ja nuoria. Mutta kun me mennään kouluun, niin me tavoitetaan ne kaikista huonokuntoisemmat, ne, jotka eniten sitä elämän leipää tarvitsee. Me tavoitetaan koko ikäluokat. Ehkä nekin, jotka ei koskaan eksyisi meidän seurakunnan kynnysten yli. Ja Jeesus antoi nämä leivät takaisin näille opetuslapsille ja käski heidän lähteä jakamaan sitä ruokaa. Ja ennen sitä hän antoi tarkat ohjeet, laitatte ne sinne ruohikkoon, tuohon johonkin 100 ja tuohon ryhmään ja tuohon 50 ja laittoi ne uskossa toimimaan. Ja sitten kun nuo leipäpalaset oli annettu Jeesuksen käteen ja siunattu, Jeesus antoi ne takaisin opetuslapsille. Se on meidän tehtävä. Jakaa se leipä. Se on meidän tehtävä viedä se elämän leipä kaikkeen maailmaan. Myös sinne lasten ja nuorten maailmaan. Ja silloin tapahtuu ihme. Yhtäkkiä se vaan riittää ja riittää ja riittää. Ja opetuslapset vaan jakaa. Ja Raamattu sanoo, että kaikki söivät ja tulivat kylläisiksi. Ja sitten he keräsivät vielä leivän tähteet 12 täyttä korillista. Ja musta tämä on ihana kertomus siitä, että kun sä annat pienet eväät Jeesuksen käyttöön, niin Jeesus siunaa ne niin, että sunkaan ei tarvitse olla puutteessa. Eikä jotenkin niin kuin Jeesus siunaa myös sun elämää sen kautta. Ja mä olen niin monta kertaa todennut sen omassa elämässäni. Ja nyt mä haluaisin, että kurkataan ihan tässä vielä nopeasti, ennen kuin lopetan, niin tuonne vanhasta testamentista. Siellä käy vähän samalla tavalla, että yhden miehen murtumisen kautta Jumala tekee jotain suurta. Mennään ihan pieni vilkaisu katsomaan tuonne Nehemian kirjaan ja Nehemian elämää. Nehemiahan eli siellä pakkosiirtolaisuudessa Suusanin linnassa kuningas Artasastan juomanlaskijana. Ja muistatte tämän historiallisen tapahtuman. Jerusalemi oli valloitettu, babylonialaiset olivat sen valloittaneet ja hävittäneet. Ja kansa oli viety pakkosiirtolaisuuteen. Ja nyt ennen tätä tapahtumaa, niin Esran joukolla oli jo osa, pieni joukko palannut sinne Jerusalemiin, uudelleen rakentamaan Jerusalemia. Niin kuin Jumala oli tämän ennustanut, että kansa palaa sinne Jerusalemiin. Ja Esran joukolla sinne pieni joukko oli jo mennyt ja alkanut kunnostamaan Jumalan temppeliä. Ja sitten Nehemian kirjassa kerrotaan siitä, kun sieltä tulee joukko sieltä Jerusalemista ja Nehemia haluaa kuulla, että hei, hänen se sukunsa kotikaupunki, se Jumalan kaupunki, miltä siellä nyt näytti ja miten se jäännös, joka sinne on, tai se paluujoukko, miten ne voi siellä Jerusalemissa. Ja hänelle kerrotaan näin tässä ihan ensimmäisessä luvussa.
tuli hanani eräs veljistäni ja muita miehiä Juudasta. Minä kyselin heiltä Jerusalemista ja jäljellä olevista juutalaisista, jotka olivat palanneet vankeudesta. He sanoivat minulle, ne vankeudesta palanneet, jotka asuvat siinä maakunnassa, ovat suuressa kurjuudessa ja häväistyinä. Myös Jerusalemin muurit on hajotettu ja sen portit poljettu. Tällaisen kuvan Nehemia saa siitä Jumalan kaupungista. Siellä edelleen elätään suuressa kurjuudessa, koska Jerusalemin muurit on rauniona. Ja tämä murtaa Nehemian sydämen. Tämä näkyy, mitä hän sai katsella. Hän tulee semmoisen pyhän liikutuksen valtaan, aivan kuin siihen samaan valtaan, kun Jeesus koki, kun katseli sitä kansan joukkoa. Hänen tuli sitä joukkoa sääli, joka siellä eli. Siellä ei oltu siinä loistossa, mihin Jumala oli asettanut Jerusalemin. Koska kun muurit oli hajalla, sinne vihollinen pääsi tekemään tihutöitä sen kansan keskuuteen ja sen takia siellä oltiin suuressa kurjuudessa ja häväistyinä. Ja kun Nehemia saa tämän kuvan siitä, niin se koskettaa hänen sydäntään. Hän murtuu tämän näyn edessä. Koska Raamattu sanoo, että tämän kuultuani niin minä istuin monta päivää itkien ja murehtien. Minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumala edessä. Ja sitten kerrotaan tässä luvussa siitä, miten Nehemia siellä rukoilee. Hän tekee parannusta Jumalan edessä ja hän pyytää kansan syntejä anteeksi ja hän vetoaa Jumalan lupauksiin. Ja hän monta päivää, hän sanotaan, että öin ja päivin hän murehti tätä asiaa ja rukoili tätä asiaa Jumalan edessä. Hänen sydämensä oli kosketettu. Hän koki sääliä sitä joukkoa kohtaan, joka siellä asui. Ja tiedättekö, Jumala pääsi puhumaan tämän rukoustaistelun keskellä Nehemian sydämelle. Nehemialla oli tärkeä tehtävä. Hän oli siellä kaukana kuninkaan juomanlaskijana. Mutta joskus, kun Jumala laskee jonkun taakan meidän sydämelle ja laittaa meidät rukoilemaan, niin se monesti tarkoittaa sitä, että Jumala alkaa puhumaan siitä, mikä on sun tehtäväs tässä taakassa. Tässä, mitä sä katselet, mitä sä murehdit, mikä on se sun osuus, miten sun tulisi reagoida siihen, että kansa elää siellä kurjuudessa. Ja niin Jumala pääsi puhumaan myös Nehemian sydämelle, ja mä uskon, että Jumala antoi hänelle sinne tarkan tehtävän, mikä Nehemian tulisi tehdä. Ja se käy ilmi siitä, kun hän vielä lopuksi rukoilee, että hän sanoi, että anna nyt palvelijasi hankkeen menestyä, ja suo hänen saada armosen miehen edessä, eli tarkoitti kuningas Artasastaa. Ja jonka palveluksessa hän oli. Ja kun kuningas sitten näkee, että Nehemia on murheen murtama ja kysyy, että mikä sulla on, ja Nehemia kertoo hänelle, että hän suree sitä Jerusalemin kohtaloa, koska muurit on siellä hajalla, ne pitäisi päästä rakentamaan uudelleen, niin hän saa luvan lähteä sinne. Yhden miehen sydän särkyi. Hän rukoili ja paastosi asian puolesta. Jumala pääsi puhumaan tämän miehen sydämelle, ja hän otti askeleita uskossa ja lähti toimimaan sen asian hyväksi. Ja me tiedetään, en sen enempää tätä Nehemiaa tässä lue, mutta me tiedetään, että eihän se ihan helppoa ollut. Siellä piti jakaa tämä näky, että muut saa saman näyn, eihän yksin pystynyt sitä tekemään. Siellä oli monennäköistä vastustusta tämän muurin rakentamisen kohdalla ja vihollinenkin siellä naureskeli näin, että luetaan ihan tämä kohta tuosta Nehemian 3. luvusta ja jakeesta 34 eteenpäin. Mitä nuo kurjat juutalaiset tekevät? Jätetäänkö heidät rauhaan? Tulevatko he uhraamaan? Saavatko he jonakin päivänä työnsä valmiiksi? Herättävätkö he elon tuhkalajassa olevat kivet? Hänen vierellään ammonialainen Tobia sanoi, rakentakoot vain, kettukin saa heidän kivimuurinsa hajoamaan, jos kiipeää sen päälle. Eli vihollinenkin näki, että tämä on niin kuin ihan naurettava homma, ei ne ikinä tule saamaan tuota muuria valmiiksi. Ihan liian suuri urakka. Ja joskus niin kuin meidänkin hengellisessä työssä tuntuu, että me jotenkin näperretään ja vihollinen katsoo, että se on jotain aivan pientä näperrystä. Mutta kun Jumala tulee siihen mukaan, niin voi tapahtua ihmeellisiä asioita. Ja niin tapahtui tässä Nehemiankin kohdalla. Siellä luvussa 6 sitten sanotaan, että kun tämä Jerusalemin muuri saatiin pystytettyä 52 päivässä. Ja ajatelkaan, että se muuri oli 3,5 kilometriä pitkä. Se oli korkeus, sillä oli vaihtelevasti 6-18 metriä. Siellä oli 3 tornia, joten korkeus oli 20-40 metriä. Ja jos ne kaikki oli siellä ihan hajalla, niin onhan se ollut ihan mieletön urakka saada valmiiksi tuo muuri. Mutta 52 päivässä tuo muuri valmistuu, ja siitä sanotaan näin. Luku 6 ja 15.
Muuri valmistui elokuun 25. päivänä, kun työtä oli tehty 52 päivää. Kun kaikki vihollisemme kuulivat tästä ja kaikki ympärillämme olevat kansat näkivät sen, he tunsivat itsensä nöyryytetyiksi. He näet ymmärsivät, että työ oli suoritettu meidän Jumalamme avulla. Ja tiedättekö, mä uskon ja jotenkin, tiedättekö, mun jotenkin semmoinen unelma oli se, että tästä seurakunnasta voitaisiin tulevina päivinä kertoa, että tämä seurakunta oli seurakunta, joka näki tämän paikkakunnan lasten ja nuorten hädän. Ja ne lähti rakentamaan muuria, ne lähti tavoittamaan nämä lapset ja nuoret. Ja tämä tunnettaisiin tämä seurakunta siitä, että he avasivat ovet. He avasivat ennen kaikkea sydämensä ovet niille pahoinvoiville lapsille ja nuorille. He rukoili, he paastos, he kuuli ton sanan, että antakaa te heille syötävää. Heillä oli sääli näitä lapsia ja nuoria kohtaan. He antoivat eväänsä, ne pienet eväänsä Jumalan käyttöön ja Jumala sai ne murtaa. Jumala sai siunata ne eväät ja niistä syntyi jotain suurta ja ihmeellistä Jumalan siunaamana. Niistä syntyi jotain suurta ja ihmeellistä, että kaikkien on tunnustettava, että työ tehtiin Jumala avulla. Että voisi olla aivan niin kuin joku semmoinen esikuva ja joku esimerkki kaupungista, joka on ottanut tosissaan nuorten hädän. Mä niin kuin unelmoin siitä, että siellä kaupunginjohtaja pitää puhetta ja ihmettelee, että hei, mitä tämä seurakunta on saanut aikaan tuolla nuorten ja lasten parissa. Jotain ihmeellistä on syntynyt pienistä eväistä, kun Jumala siunaa ne. Tämä on mun unelma, mitä mä haluaisin nähdä ja mä tämän haluaisin piirtää teidän sydämiin. Ja mä jotenkin koen, että tänään jollekin Jumala on sanonut nämä sanat, että antakaa te heille syötävää. Ja miten sä vastaat tähän Jumalan kutsuun? Jumala on sua kutsunut tänään tähän tehtävään tässä kaupungissa lasten ja nuorten parissa. Painetaan päät rukoukseen. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan olla sun edessäsi. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sulla on sama voima moninkertaistaa ja tehdä ihmeitä tänään, kuin silloin kun sä elit täällä maan päällä. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan kääntyä sinun puoleesi. Ja Herra, kiitos siitä, että sä olet näyttänyt meille tänään jotakin siitä, mitä tuo kansanjoukko, tuo lasten ja nuorten joukko tänä päivänä voi. Ja mikä on se heidän tilanteensa tässä kaupungissa ja tässä maassa. Oi Herra, sytytä sää meidän sydämissämme sitä samaa sääliä, mitä sä koit, kun sä katselit kansanjoukkoa. Kiitos Jeesus siitä, että sä voit antaa sen aidon tuska ja hädän noista nuorista ja lapsista. Herra, sä voit piirtää sen oman kuvasi meidän sydämeen, jonka sinä haluat meidän sydämiin piirtää. Oi Herra, kiitos siitä, että sä uhrasit itsesi, sä annoit kaikkesi meidän edestä, että me saadaan omistaa se rauha ja lepo, joka me ollaan löydetty Jeesus Kristus sinussa. Mutta Herra, siellä on vielä niin monta lasta ja nuorta, jotka on eksyksissä, jotka viiltelee itseään, koska heillä ei ole tulevaisuutta ja toivoa. Herra, anna meille sydäntä tehdä jotakin heidän eteensä, Herra. Anna meille ohjeita. Piirrä meille näkyy niin kirkkaasti meidän sydämme, että me uskalletaan antaa se uhri sinun alttarillesi, ne meidän pienet eväät, jotka Herra sinä haluat siunata, niin että tämä kaupunki saisi olla hyvinvoiva kaupunki. Tämä kaupunki voisi olla esimerkki siitä, kun seurakunta lähti liikkeelle, seurakunta antoi nälkäisille lapsille leipää, elämän leipää, niin koko kaupungin ilme koheni. Täällä voitiin hyvin tällä kaupungissa. Herra, me rukoillaan tätä ihmettä. Me rukoillaan Herra sitä, että tässäkin hetkessä puhut meidän sydämille, kutsut ihmisiä, lähetä työmiehiä tuohon peltosarkaan, joka on niin hedelmällinen, mutta niin herkkä peltosarka, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet jo antanut itsesi ja tehnyt kaikkesi. Sä oot antanut tämän tehtävän meille. Sä pyydät meitä jakamaan sen leivän noille nälkäisille. Ja Herra, kiitos siitä, että sä tuut antaa siihen sun voitelusi ja sun voimasi. Työ on Kristus, Herra, sinun. Ja meidän ei tarvitse mennä siihen omassa voimassa, vaan Herra, sä olet siunauksia sateleva Jumala, joka voit siunata tänä päivänä. Herra, ne eväät. Ja meidän sydämiä, meidän käsiä, meidän jalkoja, meidän koko elämää niin, että se tulee siunaukseksi nuoren lasten ja nuorten elämään. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.
Oikein paljon kiitoksia, Henna. Ja tuossa oli, en varmaan ole ainoa, tai puhun vain itseni puolesta, kun sanon, että aika paljon asiaa ja varmasti paljon rohkaisua myöskin meille. Meillä nimittäin on tosiaan aikomus jatkaa lapsi- ja nuorisotyön parissa tässä seurakunnassa. Ja on tulossa isoja ja hienoja asioita nyt joulun aikana, ja niistä tiedotetaan tietenkin niin kuin kaikesta muustakin meidän toiminnasta aina parhaiten meidän seurakuntamme internetsivuilla osoitteessa porinhelluntaiseurakunta.fi. Lähitulevaisuudesta haluan tehdä pari tämmöistä nostoa tiedoksi kaikille. Eli marraskuun lopussa on tulossa taas aikamatka, ja se on tolle nopeasti katsottuna, kun katsoin noita varauksia, mitä koulut on tehnyt, niin se on tänä vuonna tulee olemaan erittäin suosittu. Toivotaan, että korona ei pilaa sitä, mutta jos Jumala suo, niin meillä tulee todella hieno ja suosittu aikamatka. Koulut on lähtenyt tähän innoissaan mukaan, koska viime vuonna jouduimme jättämään sen välistä. Jos sinä voit olla mitenkään mukana auttamassa tuossa aikamatkan toteuttamisessa, niin ota ihmeessä yhteyttä minuun. Keksin sinulle kyllä varmasti tekemistä. Se on valtava rutistus ja voimain ponnistus. Tulevalla viikolla 22. päivä 10. perjantaina meillä on Max-ilta täällä. Eli samalla idealla ja konseptilla, millä tuota Max-iltaa pidetään, niin järjestetään Max-iltaa, joka on suunnattu yläkoululaisille. Jos voit olla siinä auttamassa jotenkin, niin ota yhteyttä nuorisopastori Taneli Hietakoivistoon. Yhteystiedot löytyy tietenkin sieltä internet-sivuilta. Ja jos haluat muuten, etenkin sinä, joka katsot tätä lähetystä jostain kauempaa, jos haluat jutella näistä evankeliumin asioista, mietit omalle kohdallesi vaikka tätä
kysymystä, Jumalan olemassaoloa, sen merkitystä sinun elämään. Jos joku tässä puheessa on koskettanut sinua, niin me ollaan täällä sitä varten, että ota meihin yhteyttä. Sieltä löytyy meidän yhteystiedot. Voit soittaa vaikka heti tämän Jumalan palveluksen jälkeen. Me palaamme asiaan, jos emme pysty juuri sillä hetkellä vastaamaan, mutta mielellämme keskustelemme asioistasi kanssasi. Nyt on aika toivottaa lähetyksen katsojille oikein siunattua viikonvaihdetta ja kaikkea hyvää tulevaan viikkoon. Temppelikuoro johtaa meidät ylistykseen vielä tässä kahden kappaleen ajan, joista ensimmäisen aikana keräämme täällä paikan päällä kolehdin vapaaehtoisen rahalahjan seurakuntamme työn tukemiseen, mutta sen myötä toivotan kotikatsojille oikein siunattua viikonvaihdetta. Olkaa siunattuja ja rakastettuja. Kiitos, kun sä olit mukana Porin helluntaiseurakunnan Jumalan palveluksessa tänään. Ootko sä kiinnostunut hengellisistä asioista, mutta et oikein tiedä, miten sä pääsisit eteenpäin näissä mietinnöissä? Tai onko sulla mielessä kysymyksiä, joihin sä haluaisit saada vastauksia? Haluaisitko tulla uskoon, mutta et oikein tiedä, että miten toimia, miten mennä eteenpäin asiassa? Tuu mukaan meidän seurakunnan Jumalan palveluksiin tai ota rohkeasti yhteyttä meidän seurakuntamme pastoreihin. He ovat juuri sinua varten. Ja tässä lopussa näet vielä yhteystiedot, jotka löydät myös kyllä meidän nettisivuiltakin. Soita, tekstaa tai lähetä sähköpostia. Sinä olet tärkeä ja sinä olet arvokas ja Jumala rakastaa sinua. Ja lopussa näet myöskin tiedot, että jos haluat olla mukana tukemassa seurakuntamme toimintaa taloudellisesti, niin nekin tiedot löytyy sieltä. Hei hei!